Kaiken lisäksi sä voit olla meillä täysiaikaisesti etätöissä. Hae siis säkin töihin Loopille. Oliks hyvä? Niin, parastahan etätöissä on se, että kukaan ei pääse sillä valvomaan, että mitä tekee tai mitä ei tee. Niin kato, mähän on henkilökohtaisesti tehnyt töitä 14 kuukauteen. Niin, mulla on hirveästi aikaa harjoitella jotain, mistä on oikeasti hyötyä elämässä. Niin kuin vaikka basson soittaa. Joka tapauksessa tää on Wonderwall. Tärkeintä on, ettei tee virheitä musiikissa eikä elämässä. Taitaa olla Bob Dylanin sitaatti se. Mä yritin kouluttaa kissan vastaamaan mun sähköposteihin, mutta ei siitä oikein tullut mitään. Joo, välillä on paha paikka, jos voidaan oikein kysellä, että miksei tiketit liiku. Eikö ihan kukaan muu tajuu täällä näistä tekijäasioista mitään, niin mä sitten keksin jotain. Mä sanon, että palvelimen threadit swappaa. Scrummin HTTP-kutsuissa on jotain vikaa. Internet on rikki ja pitää ottaa, että se korjataan. Joo, tähän mennessä on mennyt läpi kaikki. Joo, kuvataan vaan vielä lisää, jos tarvii. Pitäisikö mulla kuitenkin olla housut?